stop running now. With you I found my peace. Ei muuta kuin terve, Hartsan Movit, osa 35. Täällä on meidän Lyyti ja Penni. Lyytikö innokkaana mukana. Täällä jatketaan moveja ja aloitetaan tämmöisellä aamun liikkeelle, jotka rentouttaa ja saa lähtemään aamuun vähän helpommin. Nyt on Pennillä siellä. Tulepa sä vähän tänne päin. Ei peitä koko ruutua. Lähdetään silleen, että konttausasentoon. Ja sitten viedään taakse niin, että kädet jää tonne eteen. Istutaan pohkeiden päälle takapuoli. Venytetään. Sitten nostan ylös ja mennään eteenpäin. Käsien varassa. Ja lantio alas ja notkistetaan selkä. Jees, mikä rutina selässä. Hyvältä tuntuu. Ja sitten taas takapuoli pohkeiden päälle taakse ja venytetään kädet suoraan. Ja samalla köyrästetään selkää. Ja sitten taas eteenpäin. Näin. Erittäin hyvä liike. Ihan varovasti vain, varovasti vain. Näin. No ja sitten seuraava liike. Liike sitten tehdään sitten sivuttain. Sivuttaen se näin, että annan jalat koukkuun aika lähelle takapuolta, kädet sivulla suoraksi ja sitten jalat yhdessä koukussa käännetään ihan tuonne vasemmalle maahan niin, että se venyy tuolta ja sitten tuodaan oikealle sama juttu, venyy samalla. Näin. Ja oikealle. Nää tekee hyvää rauhallisia liikkeitä, kun on niin aamusta kysymystä. Aamulla voi näin tehdä. Kummasti on sitten vetreämpänä kroppa niin kuin lähtemään käyntiin päivän askareisiin. Aamu yön jäykkyydet tavallaan häipäsee siitä. Pikkasen petraan tuota. Tänkö joka aamu ylös noustessa vaikka ennen sitä aamupalaa tekisi tämmöisen nämä muutamat liikkeet, näin kauan kestä. Ja sitten tehdään tämmöinen vatsallaan oleminen. Pannaan kädet suoraksi. Kädet suoraksi ja otsa maahan ja jalat suoraksi. Kädet voi olla tälleen vähän koukussa, joo. Sitten nostetaan koukkuun oikeanpuolemmainen jalka, nostetaan ylös ja käännetään sen vasemman yli sinne maahan, venytetään ja takas. Ja vasen koukkuun ja yli. Näin. Ei tarvitse tehdä montaakaan kertaa näitä liikkeitä. Kylkimakuuseen niin oikealle kyljelle, kädet suoraksi eteen tuohon niin kuin päällekkäin. Pää voi olla vähän tuossa ylhäällä olkapään päällä. Ja siitä lähdetään sitten viemään suorana vasenta kättä. Aukaistaan niin kuin kirjanlehti tuonne taakse ja samalla voi pääkin mennä taakse. Ainakin mulla naksuu silleen, että aukeaa kyllä nikamat mukavasti. Tehdään tää vaikka 10 sivun aukaisua. Nyt on kolmas menossa. 4 5 6 7 8 9
Ja kymmenes vielä. Näin. Ja sitten vaihdetaan vasemmalle kyljelle koukkuun jalat. Ehkä se koukussa jalat on parempi tässä kuin suorana. Ja sitten kädet tuonne vasemman kyljen päälle. Kyljelleen ja kämmenet päällekkäin tänne sivuun vasemmalle puolelle. Ja sieltä oikein lähtee viemään tuonne maahan asti. Tehdään se sama 10 kertaa tästä. Näin. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Moi. Ja lyyti tuli taas mukaan. Tässä on tämmönen aamun 4 liikettä. Ei tän enempää tarvitse tehdä aamalla. Nyt näytetään sitten tämmönen ristiistunta juttu seuraavaksi. No niin, pikkuhiljaa seuraa liikettä kohti. Ristiistunta, joka on mulla yleensä vaikea olla pitkään, mutta tässä pitäisi pystyä olemaan. Selkä suorana, kädet voi olla tuossa polvien päällä. Totutellaan vähän tähän olemiseen täällä Pennin kanssa. Ja siellä tuli vielä meidän ihana silloin vaaleanpunainen maha. No niin, puhdas maha vielä siellä toisella. Niin. Ei muuta kuin aletaan tekemään liikkeitä. Sivusta kädet viedään ylös. Tämmöinen pyörähtävä liike. Rintojen kohdalta ylös kädet. Näin. Tuossa alas säkin Penni tekee tätä liikettä. Näin. Tehdään tää niinku vaikka 6-10 kertaa, riippuu minkälainen on olkapäiden kunto ja käsien, että pystyykö tekemään. Näin. Tuli niin hyvät mun olkapäät, mutta en muutama vielä lisää. Nyt pieni lepo. Pojat on mukana kuvioissa. Ja sitten kädet tuohon rinnan korkeelle. Nostetaan niinku kyynärpäät ylös. Näin. Kyynärpäitä ylös. Niinku mahdollisimman korkealle ja tuolta rintojen korkuudelta alhaalta. Sormet voi olla tuossa rintaan kiinni. Niin tehdään se olkapäillä. Täällä on paluiden hyvää aukaisua. Myös olkapäille ja kaikille jänteelle hyvää aukaisua. Ja vahvistaa myös lihaksia, kun nostetaan käsiä ylös. Just. Noin. Pieni lepo. Sinnekö se menit? Sinnekö se meni se mun pieni hömppä? Tuu vain tähän esille. Se on parempi, kun sä oot tässä ihan oot kaiken näköisessä pienessä kamassa. Niin, ihan on kovasti. Kaikkea. Penni on rutinoitunut esiintyjänsä. Pystyy olemaan paikalla oikein hyvin. Nyt sitten sä voit olla siinä, niin mä teen tästä, että pannaan kämmenet suoraan tähän keskelle yhteen. Nostetaan ylös. Kämmenet koko aika kiinni. Ja aika niin ylös kun menee, niin venytetään samalla. Sä haluaisit olla siellä. Voit olla siinä edessä, niin se on paremmin näkyville. Niin. Noin. Ai kiva, kun mulla on näitä jumppakavereita täällä mukana. Niin. Pena on esimerkillinen, mutta kyllähän tääkin lyyti tekee ihan omaa jumppaa koko aika tässä. Niin. Näin. Ja sitten seuraava liike on tehdään jousen jännitystä. Kämmenet yhteen suoraksi eteen ja sitten otetaan niinku jousesta kiinni oikealla kädellä. Vedetään se taakse, jännitetään ja tuodaan hitaasti takaisin. Ja vasemmalla sama jännitetään jousi. Näin. Ja oikein. Ja vasen. Oikein. Vasen. Oikein. Vasen.
oikein. Vasen. Noin. Ja sitten seuraava liike. Otetaan tämä liike vielä kertaalleen, tämä kämmenet eteen ja siitä ylös. En tiedä, tämä tuntuu musta kaikkein helpoimmat itselleni, mutta on niin yksilöllistä kaikki. Joku tuntuu jossain, jos joku sattuu ja on vähän kipeänä joku paikka. Ei se yhtään tiedä, kenellä mikäkin tuntuu. Sitten pannaan nämä sormet tähän keskelle ja nostetaan kyynärpäät tuolta sivulta ylös. Koko ajan pidetään sormet tähän rinnan korkealle. Näin. Sitten vedetään kerran tuolta ylhäältä alas tänne sivuille näin. Tämä liike. Mulla rupeaa kohta olla ihan tarpeeksi ristiistuntaa ja varmaan kohta pääsee ylös. Täytyy kontaten tulla teidän luokse sinne. Näin. Kyllä tämä tästä. Tämä tästä. Peni on jämähtänyt siihen ihan koko ajaksi. Kai se teillä kuvissa näkyy. Ja nyt kontate seuraavaa liikettä kohti. Oi, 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 oi. Näin vaikeeta täällä joillekin, mutta ei muuta kuin pieni lepo tässä edessä ja sitten jatketaan. Seuraavana on niin sanottua paikallaan juoksua. Pistetään oikea jalka, minä näin sen sivuttaen. Oikea jalka eteen ja laitetaan se hyvin koukkuun näin ja vasen suoraksi. Ja sitten pannaan nyrkkiä kädet ja ruvetaan niin kuin ottamaan tämmöistä isoa juoksu ylös alas tämmöistä. Sillä tämä tästä. Oi että tämä lapaluita aukaisee hyvin. Ja rentona kädet kumminkin. Ei tarvitse puristaa tätä nyrkkiä, vaikka ne pikkasen on nyrkissä. Haluan sitä kokeilla se suoranakin kädet. Jokuhan juoksee. Muista kuka pika juoksee. Se juoksi näin suoranakin. Nää kädet, mutta pikkasen nyrkissä on parempi. Tästä tulee hartioihin, lappaluihin, myös etureiteen ja pakaraan. Ja venyttää vasentakin jalkaa sopivasti. Ja oikeastaan koko kehossa tuntuu joka puolella. Hyvin, hyvin energinen, tehokas liike. Eikä tarvi juosta yhtään. Paikallaan vaan mesotaan käsillä. Ja sitten toisinpäin seuraava. Eli vasen koukkuun eteen ja sitten oikein suoraksi. Pikkasen levälle jalat, ettei kaada. Sitten aletaan taas juoksemaan tähän toiseen suuntaan. Ai, nyt hellii kyllä aurinko mukavasti. Nää rupeaa olemaan kevään tuntua täällä. Teillä on varmaan siellä Fukessa ja Espanjassa muuallakin. Ihan toisenlaista teillä kukkii varmaan kaikki kukat ja kaikki. Ja on hienoa olla tää alkukevät siellä, mutta ette sitä olla pikkuhiljaa tulee Suomeen, kun täällä se kumminkin paras vihreys on kaiken kaikkiaan, kun alkaa tuosta toukokuun loppupuolesta. Juhannukseen on niin ihana vihreätä täällä Suomessa. Tulkaa vaan sankoin joukoin takaisin tänne kotimaan. Niin kuin tuuttakin. Jotkut on jo tullut. Kärkkäisen Hannuhan tuli pikkasen liian aikaisin. Totesi, kun meni Kiuruvedelle, että täällä on ihan kylmää lunta. Aivan surkea keli, kun oli ajanut 70 tullut sinne Kiuruvedelle, kun oli niin huono keli. Ja sitten toinen juttu. Oikea jalka taas eteen. Ja koukkuun eteen ja vasen suoraksi. Ja sama juttu. Taas käsiä viipotetaan. Ja näin niin kuin pari kertaa näin. Vielä kerran sitten toi vasen tuonne toiseen suuntaan.
Eiköhän tämä tässä sitten jo melkein ole tämä meidän jumppa tältä kertaa. Hartso Movet 35 on niin kyseessä. Pidetään tässä kesätaukoista varmaan tuosta viimeistä kesäkuun alusta. Mutta Raija voi lähetellä uusintana niitä vanhoja, jos haluaa siellä kesän aikana. Hartsan maailmaa ehkä tulee vielä. Katsotaan nyt, saanko mä Lasse Liemolan Hartsan maailmaa. Tässä on vähän alustavasti puheltu. Kahdella lohivoileivällä kulma sitten tulee. Ja jos me se tehdään, me tehdään sieltä Annalan huvilalta vanhasta kaupungista, missä hän on itse syntynyt aikana. Arabian rannassa hän asuu muutenkin siinä hyvin lähellä. Ja sitten vasen eteen käännytään toisinpäin taas. Ja vasen koukkuu oikein suorana. Ja parempi kuin ei laita sitä edes niin kuin nosta kantapäätä, vaan pitää nimenomaan suorana sen. Ja muistaa taas sen leventää vähän väliin, ettei kellahda niin kuin meinasin tässä äsken itsekin kellata. Noin. Sitten pientä tämmöistä ravistelua taas lopussa. Kädet alas ja näin. Sitten vähän huidotaan joka suuntaan. Kyllä tää tekee hyvää. Taas on niinku ihan mahtava olo yläkroppassa ja jaloissa. Kyllä se ihminen on luotu liikkumaan. Nämähän on todellakin tarkoitettu sitten vähän liikkuneille nämä mun jumpat, kun on näin lyhkäisiä ja helppoja liikkeitä. Ja ei muuta kuin... Tämä on viimeinen liike, kun mennään kohti kameraa ja sitten joutuu koko aika menee kyykkyyn, pysyy kuvassa. Näin. No niin, moi moi sinne Phuket. Hei hei. I finally stopped running now. With you I found my peace somehow.